jälleen, hyvät katsojat. Taas on gladiaattori-aika. Jo kolmannen kerran kovimmat kilpailijat ovat raivanneet tiensä alkukarsintojen kautta itse ohjelmaan, johon on kelpuutettu 16 parasta naista ja miestä. Toukokuussa on selvillä, ketkä ovat kevään 1994 gladiaattorikisän nopeimmat, taitavimmat ja vahvimmat kilpailijat. Kilpailijoille antavat kyytiä seuraavat gladiaattorit. Salamaa! Mohikaani! Skorpioni! Terminaattori! Panteri! Retu! Laser! Torpedo! Barbi, Turbo, Barbaari, Kobra, Haukka, Safiri, hyvät katsojat, gladiaattorit! Tervetuloa, hyvät katsojat, jälleen gladiaattorikilpailun pariin. Ja tänään tämä miesten kilpailu on varsin mikamainen juttu. Varmaan on se, että Mika menee jatkoon. Tässä on Mika Åby. Ei tule kuitenkaan Åbusta, vaan mistä tulet? Lahdessa, tai oikeastaan Pietarsaaresta ja opiskelen Lahdessa. Sä oot ollut nuorempana, nythän sä oot 22-vuotias. Nuorempana sä oot ollut kova futaaja. Joo, kyllä vieläkin on verissä, mutta ykkösdivisioona taas ollaan pelattu joskus tuossa. Missä hengissä sä pelasit? Pietasaari Jarot tietenkin. Kuka siellä valmenteli silloin? No siinä oli Touru Hannu, oli ensimmäisiä vuosia silloin. Oliko kova höykytys? Voin sanoa, että varmasti kovempaa mitä tänään. Mikä on tänä päivänä sun lajis? Kaikki, ehdottomasti. Sä kehut, että sä oot peräänantamaton tyyppi. Mistä se on peräisin tämä peräänantamattomuus? No kun suonissa virtaa pohjalainen veri, niin se kertoo jo sen verran, että kovaa mennään. Ja vastustaja lupaa mennä myöskin kovaa. Täällä on Mika Vilander Heinolasta. Tervetuloa kehiin. Kiitän. Sulla on kubitikka harrastuksena. Onko sulla Suomen mestaruuksia siinä hommassa? No ei Suomen mestaruuksia, mutta se on sellainen pieni harjoituksenomainen. Mitä nyt voidaan vähän heitellä kubitikkaa ihan oman harrastuksen vuoksi vaan. Ootko tienannut monta tuoppia heittämällä härän silmiä? No kyllä. Se on jos 10 tuopin jälkeenkin on, niin voi olla, että tulee jotain. Ja bubitikan heiton kanssa sopii tietysti hyvin yhteen kuorolaulu, joka on sun toinen harrastuksessa. Missä sä laulet? No se ei ole, varsinaisesti mä missään sitä laulan, mutta mä oon itse ajattelut hyrälle ja mä ajattelin, että tässä voisi vähän ottaa pieni sellainen näytös siitä. No se sopii meille mainiosti. Mika, tuus kuoripojaksi tänne. Tuus tähän näin, niin hyräile. Me voidaan olla kuoripoikina täällä takana. No, hei, oi, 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 tappa, da, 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 pai, pa, da, pa, pa, da, pa. Hän oli Mika Vilander. Kiitos. Näin on laulut laulettu ja nyt mennään tosi toimiin. Parin viikon tauon jälkeen jälleen gladiaattorit. Torpedo ensimmäisenä kehiin ja hän saa vastaansa Mika Åbyn. Ja Åby vanhana jalkapalloilijana tietää kyllä miten harhautukset tehdään, mutta sekään ei auta, sillä Torpedo tulee tuttuun tapaan saa ottaa miehen omilla tiukoilla keinoillaan. Ja tähän pysähtyy Mika Åbyn meno. Ja siinä Mika saa heti ensimmäisessä lajissa nähdä, mitä tulema pitää. Nyt on vastassa Turbo painimatolla. Ja tästä 15 sekuntia käyntiin. Ja Mika saa siitä 5 pistettä. Turbo jalat käyvät ulkona. Ja näin heti ensimmäisten sekuntien aikana Mika ottaa 5 pistettä itselleen. Ja sehän kävi helposti. Ensimmäinen syöksy Turbo jalkoihin tuottaa heti tuloksen. Turbon kädet ovat molemmat ulkona. Ulkona areenalta ja se tietää 5 pistettä. Mika Vilander
Erikoinen yhdistelmä. Kuorolaulaja ja gladiaattori kilpailija. Hän lähtee ensimmäiseen suoritukseensa ja se suoritus päättyy tylysti. Torpedo oli jälleen tavoilleen uskollinen. Ei pisteen pistettä kilpailijoille. Näin helppoa se on, kun sen hallitsee. Olemme siis mukana viimeistä edellisessä alkukilpailussa. Tämän jälkeen on mukana enää 8 parasta naista ja 8 parasta miestä. Kun vielä ensi viikolla käydään viimeinen alkukilpailu, sen jälkeen kisat kovenevat koko ajan kevättä kohti. Ja kova on myöskin tämä painiottelu, jossa ei koviakaan, rajojakaan otteita kaihdeta. Aika kuitenkin loppuu ja näin Mika Åby johtaa ensimmäisen lajin jälkeen Mika Vilanderia vastaan 5-0. Ja turva joutui koville, mutta hän hallitsee kuitenkin hyvin vastustajansa ja Mika jää pisteettä. Siinä turva kaksi kovaa vääntöä peräkkäin. No joo, siinä oli tuo ensimmäinen meni pilalle, mutta tämä oli tosi kova taistelu. Luulitko siinä ensimmäisessä, että sä olit vielä pelissä mukana? No joo, kyllä mä heitin kaveri ulos, meni itse perässä. No menikö sun jotenkin tasapainoisin? Ei se mennyt, kun mä heitin tää alle niin pieni, mä katsoin, että mä en edes ulkona, mutta tuomarit katkes peli. No nyt oli tiukka paikka, sä olit ihan viivoilla tossa pari kertaa, näit sä itse viivan? Joo, näin mä. Sen mä näin mä. Työsin tosi kovaa, että pääsin pois siitä. Joo, no siinä oli aika kova vastustaja. Joo, se on hyvä kaveri. Hyvin se meni kyllä koko homma sulta, mutta pinnoja ei tullut. No, ei tullut pinnoja, mutta yritetään parhaat uudestaan vielä. Ja tossa tuli amerikkalaisen jalkapallossa, tuli herkut kaikilla maustilla, siitä tuli aikamoinen niitti. No, se on herkkua varoitetta takas itteen takkiin, ei siinä mitään. No lähes herkuttelemaan ja pistämään itse kuntoon seuraavalla lajia varten. Kiitän. Ja tämän seitsemännen jakson naiskilpailijat ovat Katja Riihilä ja sä tulet Katajarannasta. Missä päin semmonen on? Se on Kontiolahdessa Pohjois-Karjalassa. Sit sulla on harrastuksena ringet ja kauat sä oot pelannut sitä? No noin vuoden on nyt pelannut. Ja missä päin sä pelaat? Joensuun ringerseissä. Ja mitä sä luulet, että tänään on vaikein laji täällä gladiattorikisassa? Viidakon valtiosta ehdottomasti. Siihen vaan kunnon tsemppi päälle. Kyllä. Ja toinen kilpailija Sanna Kippilä, sä olet aerobikohjaaja ja kunto-ohjaaja. Ja täällä varmasti tarvitaan kuntoa ja joskus kyllä hoitajaakin. Sulla on täällä kanssa aika paljon harrastuksia. Täällä on aerobikit ja kuntosalit ja sählyt, että hyvä kunto on päällä. Totta kai loistavasta. Tulee tehty joka päivä niin paljon urheilua, että kunto on kova. Hyvä juttu. Ja sulla on varmaan hyvä näppituntuma, kun sanot, saat vielä hierojakin. Joo, sormivoimat on loistavat. Ja sitten on vielä telinevoimistelu, eli lupaatko, että nähdään vähän voltteja tänään? Pitää yrittää. Otetaan kunnon hymy tähän loppuun. Tytöt lähtevät kovalla asenteella kilpailuun mukaan. Ensimmäiseksi vastaan tulee amerikkalaisessa jalkapallossa Salama. Kumpikaan mieskilpailijoista ei saanut tästä pisteen pistettä. Nyt Katja Riihiilä lähtee liikkeelle ja siinä lähtee pallo kädestä lähes kuuhun saakka, kun Salama iskee. Tässä tulee uusitana tämä erinomainen niitti Salamalta ja pallo luiskahtaa kuin saippua Katjan kädestä ja pisteet jäävät haaveeksi. Safiri vastaan Katja. 15 sekuntia aikaa ja Katjan pistetili toistaiseksi vielä avaamatta ja aika vaikealta näyttää. Vasta 18-vuotias Katja ei tullut saavan gladiattori Safirista minkään näköistä otetta ja aika menee nopeasti. Se on siinä eikä yhtään kunnon heittoa Katjalta ehtinyt tulla. Eipä tarvinnut tässä Safirin pahemmin puuskutella. Tekee sitten pieni, mutta pippurinen Sanna Kippilä. Monipuolinen urheilija Sanna lähtee vauhtiin, mutta tällä kerralla taidot eivät kuitenkaan riitä. Gladiattorit hoitelivat amerikkalaisen jalkapallon osuuden tälläkin kerralla 100-prosenttisesti. Kilpailijoille ei mitään. Sinne menee.
Ja sitten Sanna saa painimatolla vastaansa huomattavasti isokokoisemman safiirin, mutta Sanna onnistuu tempussaan. Heti ensimmäinen yritys tuottaa tuloksen ja Sanna ottaa tästä yllättäen 5 pistettä. Ja hyvä, että Sanna yllättyy onnittelemaan. Ja läpimurros jäi pisteitä, mutta aika hienosti otit ton safiirin pois tuosta painimatolta. No sitä on harjoiteltu kotona koko eilisilta. Oliks tää nyt just sitä näppituntumaa, mistä puhuttiin sen hierona yhteydessä tossa? No saattaapi olla. Tätä rataa kun jatkat loppuun, niin hyvin menee. Toivotaan näin, pitää fiilikset korkeilla. Eiks tyttö aika hyvin ottanut sut tosta matolta pois? Ei, kyllä tilanne oli ihan hallinnassa, että niin annetaan nyt tässä pikkasen luulla tässä aluksi, että tulee pisteitä, mutta lopussa ei ropisi enää. Just joo, että ei kannata ottaa heti alusluulot pois. Ei, joo, kyllä, ei kannata. Mika Åby 5, Mika Vilander 0, siinä miesten tilanne ensimmäisen lajin jälkeen. Naisten puolella Katja Riihiilällä ei mitään, Sanna Kippilällä 5 pistettä. Ja me menemme hetkeksi mainoskatkolle, sen jälkeen jatkamme taistelupallolla, josta siirrymme luotikujalle. Tämän illan kisan 4. laji on viidakon valtias. Ja 5. lajina tarjoamme teille 2 taistelun. Pysykää kanavalla. Tervetuloa hyvät katsojat. Se on taas menoa. Gladiaattori käynnistyy mainoskatkon jälkeen toisella lajilla. Ja tänään toisena lajina taistelupallo. Tässä on Terminaattori. Mohikaani. Ja Retu. Mika Åby 5-0 Mika Vilanderia vastaan. Ja 45 nikistä sekuntia käyntiin. Mika Åby ottaa heti ensimmäisestä yrityksestä pisteitä. Sen sijaan Mika Vilanderilta on tässä tilanteessa turha odottaa pisteitä. Kova rutistus ja ilmat pihalle heti ensimmäisestä yrityksestä. Ja nyt molemmat kilpailijat ovat samassa päädyssä ja siitä tietää kyllä tuskia. Tästä Vilander ei saa pisteitä, sillä hän on ollut ulkopuolella areenalta jo. Ja Mika Åbylta hyvä yritys keskeltä, mutta Retu ehtii viime hetkellä hätiin. Ja tässä sitten 140 kiloa kimppuun, eli Retun kova niitti. Ja sieltä tulee komealla heitolla 2 pistettä Mika Vilanderille. Molemmat ovat saaneet ainakin pistetillisen avatuksi tässä. 5 sekuntia vielä aikaa jäljellä ja vauhtia tuntuu riittävän. Näin on taistelupallomiesten osalta takana. Ja pisteet menevät tasan 4. Kyllä tässä gladiaattoritkin saavat tehdä täyden iltapuutteen. Kuten kuvasta näkyy, gladiaattoreilla on kova työ näiden veijareiden pysäyttämisessä. Mutta onnistuhan se siinä Terminaattori työn touhussa. Hyvä vauhdikas yritys, mutta retuvoimat ovat liikaa Mika Åbylle. Ja tässä Mikan toinen kori. Naisten taistelupallo, Panteri, Safiri ja 3. gladiaattorina Skorpiori tässä. Katja lähtee takaajan asemasta, hänellä ei ole pisteitä, Sannan pistetili on avattu, hänellä 5 pinnaa. Tässä kilpailua johtava Sanna ja tässä siis Katja. Ja naisten taistelupallo käynnistyy, se käynnistyy Katjan hookheitolla, siitä pisteitä ei tule. Ja kova, erittäin kova 45 sekuntinen on tytöllä edessään. Siinä huomaatte, että näiden gladiaattoreiden keskeltä on todella vaikea tehdä pisteitä. Otteet ovat sitä luokkaa, ettei paremmasta väliä. Siinä jää Sanna pahasti 2 gladiaattorin murjottavaksi. Ja tässä puolestaan Skorpioni Panteri iskee ja se tietää menoa Katjalle. 15 sekuntia vielä jäljellä ja tytöllä on nyt todella tiukkaa. Siitäkään ei pisteitä tule. Tästä sen sijaan tulee. Sanna onnistuu nappaamaan pallon koriin. Ja Katja on vaikeuksissa. 4 sekuntia enää aikaa jäljellä. Ja tässä taistelupallossa kyllä pisteet ovat kortilla. Molemmille 1 tehty kori, eli pisteet 2-2. Panteri, Safiri ja Skorpioni olivat hyvässä kevätvireessä.
siinä Skorpioni ja Panteri. Katjan yritys ja Skorpioni ei lähde, Panteri ei lähde vipuun. Ja tässä tilanteessa käsipallo taustasta oli varmasti hyötyä. Hyvä harhautus ja pallo kuppiin. Ja siinä Katjan kori. Tytöt saivat molemmat 2 pistettä. Mä voisin antaa kyllä muutaman pisteen kummallekin enemmän. Tai oikeastaan aika paljonkin enemmän. Hyvy ei hyydy, vaikka kyyti oli aika kova. Tuliko sun missään vaiheessa semmonen olo, että sä haluisit olla jossain muualla kuin tässä peliareenalla? No pikkusen tuli aina välillä sellainen olo, että mieluummin olisin kotona nukkumassa. No joka tapauksessa ihan puhtaasti se meni ja yhden korikin sait tehty. Sä oot käsipalloilija, missä sä pelaat? No en pelaa enää, mä pelasin Kilo IFK:ssä monta vuotta sitten. No, tää on sellainen laji, että luulisit, että käsipallosta on vähän hyötyä. No voi olla, mun nojottaa niin kovaa kiinni, että se ei auta vaikka kuinka olisi pallo hallussa. Ringetestä ei tainnut paljon olla hyötyä. No ei oo todellakaankin hyötyä. Sun saattoi tossa pieni tällikin, taisi tulla Skorpionilta vähän kättä suuhun oikein reippaasti. Joo, vähän sattu, mutta ei siis mitään. Ei se ainakaan hyvyyn vaikuttanut. Kolmantena lajina on luotikuja. Mika Åbylle miesten kisassa 5 pinnan jo. Joo, mä oon tällainen tulinen pohjalainen Jermu ja mä tulin tänne täynnä intoa ja hullunkilto silmissä. Ja mä tulin näyttää näille jätkille, että Pohjanmaalta löytyy sisua. Mä kuulun parhaaseen A-ryhmään ja mä näytän, että kyllä lähtee. Siinä pohjalaisen Jermun oma kehu. Ja nyt nähdään, mistä mies on tehty. Turbo, Retu, Terminaattori ja Mohikaani ovat gladiaattoreista luotikujalla närkäisinä odottamassa Mika Åbytä. Ja ensimmäinen osuus menee ainakin komeasti, mutta Retu onkin jo vaikeampi palaa ohitettavaksi. Sekin kuitenkin tämä ohitus onnistuu ja nyt on jo 7 pistettä koossa. Ja gladiaattorithan eivät saa tulla vastaan yli sinisen alueen. Ja tässä Mika Åby ottaa täyden potin. 10 pistettä, hyvä suoritus. Siinä jää Terminaattori kakkoseksi. Nyt on vastassa Mohikaani. Ja Mohikaani on viimeinen gladiaattori. Ja se on sitten maali ja 10 pistettä. Näin. Ei hassummat tuuletukset. Vai mitä sanotte tästä? Yritän parhaani parhaalla tavalla ja tiedossa on isoja miehiä, vahvoja miehiä, mutta periksi ei anneta tietyllä, mun on tiedellä paikkakunnalta lähtenyt, niin periksi ei passa antaa. Parhaani yritän. Ja se, minkä takia mä läksin tänne, niin oli ihan omasta tahdosta ja ettei kukaan yllittänyt eikä tällaista, että tää oli ihan oma breikki. Filosofoinnista tekoihin Mika Vilander. Kaveri otti täyden potin. Miten käy Mika Vilanderille, kun vastassa on 4 karskia gladiaattoria. Järjestyksessä Turbo, Retu, Terminaattori ja Mohikaani. Ensimmäiset 2 pistettä on jo plakkarissa. Ja sitten on Retu kohtelemassa kaltoin Mika, mutta hyvin hän lähtee kuitenkin pihdeistä irti. Ja nyt on täysi mahdollisuus ottaa koko pottiin. Ja näin myöskin tapahtuu. Mika Vilander, 10 pistettä. Siitä Terminaattorin ohi ja vielä on edessä viimeinen este, Mohikaani, mutta Mohikaanikaan ei ole este. Tällä kerralla hän on pelkästään hidaste. Katja 2, Sanna 7, siinä naisten tilanne. Lähdin katsomaan, miten täällä nämä gladiaattorit pärjää mulle, mutta saattaa käydä niin, että gladiaattorit musertaa minut täällä.
Pelon sekaisin tunteen lähtee Pohjois-Karjalan tyttö Luotikujalle, jossa vastassa ovat Skorpioni, Panteri, Safiri ja Salama. Skorpioni ensimmäisenä vastassa ja Skorpionin pihdestä on vaikea päästä irti, mutta Katja tulee kuitenkin hyvin ja hänellä on jo mukavasti pisteitä koossa. Niitä on nyt 4 ja tästä siniseltä alueelta tulee 3 lisää, eli 7 pistettä kasassa Salama vastassa. Sekunnit alkavat käydä vähin. 3+1 päivää Sokoksella ja Emotionissa sunnuntaihin asti. Keskiviikon huipputarjouksena muun muassa Geri Weberin silkkipusero, Finlayson helmilintu pussilakanasetti ja Lancome Definisilis maskara. Paljon lisää etuja sokos.fi. Iskikö närästys? Ja nyt rintaa polttaa. Älä huoli. Nopea ja tehokas Rennie muuttaa liialliset mahahapot vedeksi ja luonnollisiksi aineiksi. Rennie. Nopea ja tehokas lääke närästykseen. 5 eri makua. From Bayer. Me ollaan tehty vaikka mitä. Laitettu itsemme alttiiksi. Oltu uhkarohkeita. Mietitty joskus, että onko tässä mitään järkeä. Ja aina on jännittänyt. Mut kyllä totuus on se, että jos on oikeasti pelännyt henkensä edestä, niin aina on voinut sanoa ei. Aina on voinut valita toisin. Syövässä sitä valintaa ei ole. Ja vaikka kuinka pelottais ja haluais kävellä pois, se on pakko vetää läpi. Me ollaan oltu rohkeita, mutta mikään mitä me ollaan tehty ei vedä vertoja sille rohkeudelle, mitä rintasyövän kohtaaminen vaatii. Osta meidän suunnittelema roosanauha. Rohkeudelle. Aikaa jäljellä ja sieltä tulee sitten loputkin 3 pinnaa, eli Katjalle täysi potti. Katja suorittaa hommansa loppuun saakka. Salama viimeisenä esteenä. Ja pyörimällä ja liikkumalla ketterästi Katja onnistuu tavoitteessaan, eli täyden potin saalistamisessa. Oh, mä tulin tänne ihan näitä omia rajoja testaamaan. Eipä on vielä löytynyt. Ja saa nähdä, missä vaiheessa tulee vastaan, mutta pitää koittaa nyt saada vaan voitto kotiin ja katsoa, miten sitten jatkossa käy. Mutta että tsemppi täällä, hirveet. Ensimmäistä kertaa tänä iltana Sanna on naisten kilpailussa kakkosena. Katjalla nyt 12 pistettä, Sannalla 5 pistettä vähemmän, mutta yksi laji vielä suoritettavana. Ja Skorpioni ottaa tällaisella ilmeellä vastaan Sannan, joka lähtee kiitämään kohti suurta tuntematonta. Ja aikaa kuluu ensimmäiseen 2 pisteeseen aika paljon. Ja Panteri pääsee jalkoihin kiinni. Nyt on 4 pistettä koossa. Seuraavalta siniseltä alueelta tulee 7. Safiri on kuitenkin edessä. Ja nyt on 7 sekuntia enää jäljellä. Nyt on 7 pistettä koossa. Salama viimeisenä vastassa. Ja aika loppuu. 7 pistettä kuitenkin Sannalle. Ja siinä vielä jälkihoitoa. Sanna ottaa jälleen tällä 7 pisteellä ykköspaikan haltuunsa, tosin vain 2 pisteen marginaalilla. Ja tästä suorituksesta pisteet siis tulivat. Tähän Sannan meno kuitenkin pysähtyy lopullisesti hymyssä suin ja rännistä ulos. Katja, onneksi olkoon, ne oli ensimmäiset täydet pisteet. Joo, kiitti. Tuliko helpolla? No, vähän vaikeuksia, mutta ihan helpolla. Oliko sun pienestä koosta hyötyä? No, en nyt sanoisi, mutta nopeus siinä ratkaisi ehkä. Kun sä lähdit tästä lähtöviivalta, niin jännittikö vai pelottiko enemmän? No, ei oikeastaan kumpaakaan, että täysillä vaan eteenpäin. Se oli hieno, sä teit sen 10 pinnaa, hyvä. Peli tasottu huomattavasti, sulla on 2 pisteen johto nyt. Ai, pahasti pääs Katja kiinni. Sä hyydyit tonne loppuun. Joo, mä en päässyt kääntymään siitä enää ympäri, niin ei voinut mitään. Piti tsempata silti loppuun asti.
Sulla oli tällainen hyrresysteemi. Sä pyörähdit ympäri ja sä pääsit aina sillä systeemillä ohi, paitsi sitten viimeistä gladiaattoreja. Joo, no mä yritin sitä, että mä ajattelin, että se on paras keino päästä, että läpihän ei pääse kuitenkaan. Sulla oli upea finaali kuitenkin, sä lensit komeasti tuon laidan yli. Onneksi ei sattunut mitään. Eli 4 lajia vielä jäljellä ja sulla on kaikki paukut vielä tallella. Hommaa hanskas, pisteet tulee himaa. Hyvä. Neljäntenä lajina tänään viidakon valtias. Mika Åbyllä 5 pisteen jo. Ja vastaan asettuu Torpedo. Torpedo hieman oudossa lajissa, mutta kyllä Torpedo on tässäkin voimansa jo ehtinyt katsojille osoittaa. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että gladiaattorit lähtevät melkeinpä lajiin kuin lajiin. Mikään ei ole heille enää vierasta. Katsotaan nyt, miten Torpedo tässä pärjää. 20 sekuntia on ehtinyt kulua. Ja se tietää sitten menoa Mika Åbylle. Mika valitsi väärän kurssin suoraan keskeltä. Se oli väärä valinta. Ja tästä lähtee. Mika Vilander ei paljon muuta voi todeta kuin, että tämä on nyt tätä vastassa mohikaani. Ja Mika näki hetki sitten, kun kaima putosi kuin haavan lehti, miten käy tässä taistelussa mohikaani mielilajissaan. Mieli puuhassaan varmasti hetken kuluttua Mika Vilanderin niskassa. 15 sekuntia on kulunut nyt ja mohikaani hakee jo lopullista iskupaikkaa. Vielä sitä ei siunaannu. 20 sekuntia on ehtinyt kulua. Ja mohikaani hakee nyt uutta kurssia. Renkaita ei oikein tahdo löytyä. Sen sijaan Mika heiluu hyvin levottoman oloisesti. Mutta sitten tulee ratkaisun paikka. 25 sekuntia vielä aikaa jäljellä. Ja nyt mohikaani irrottaa molemmat käteensä. Ja roikkuu kaksin käsi miehessä kiinni. Mutta melkoinen voimapesä tämä Mika tuntuu olevan. Hän pystyy 10 sekuntia roikkumaan mohikaani niskassaan, mutta sen jälkeen tulee ratkaisu. Ja se oli hyvä taistelu joka tapauksessa. Ja ainoastaan 15 sekuntia jäi siis aikaa jäljelle, mutta 45 sekuntia yleensä riittää mohikaanille tässä lajissa. Ja tässä tulee sitten tämä kovea pudotus. Näin kädet irti, ratkaisu on tehty ja tässä vaiheessa mohikaani luottaa siihen, että mies tulee varmasti alas. Ja näin. Viidakkovaltiaasta ei ole herunut vielä pisteen pistettä. Miten käy naisten puolella? Sannalla 2 pisteen johto. Katja saa vastaansa Safiri. Ja sitten alkavat sekunnit rullata, missä on sitten Katjan kohtalon paikka. Se selviää hetken kuluttua. Vai onko Katjalla muuta mielessään? Tällä hetkellä tuntuu siltä, että Katja ei saa millään sellaista rytmiä päälle, jonka avulla onnistuisi Safirin ohitus. 1,5 minuuttia ja vielä muutama sekunti päälle aikaa jäljellä. Ja Safiri tulee. Armoton isku ja peli on ohi. Viidakkovaltias tuntuu tänä iltana olevan gladiaattoreiden heiniä. Näytösvuorossa tässä Safiri. Sitten 22-vuotias kuntohoitaja Sanna Kippilä. Naisten kilpailussa 2 pisteen johtoasemassa oleva Sanna saa vastaansa Skorpionin, joka pitkäraajaisena tulee pitkällä, tyylikkäällä, rytmikkäällä heilunnalla kohti
Sanna ja tulee nopeasti. Ja nyt alkaa sitten ryskytys. Ja vielä on 38 sekuntia aikaa jäljellä. Eipä ole Sannalla helppo olla tällä hetkellä. Mutta sitkeästi hän roikkuu, todella sitkeästi. Sanna käsivoimiaan näyttää tässä koko suomalaisyleisölle. Ja siinä 100 000 katsojat näkevät, kun Skorpioni loppujen lopuksi hoitaa hommansa. Ja gladiaattorit voittivat kaikki 4 viidakon valtiasta. Ja Skorpioni vääntää kuin korkkiruuvia. Onko kilpailijoille sitten enemmän luvassa kaksintaistelussa? Sen näemme ehkä kuluttua. Mika Åbyllä edelleen 5 pisteen johto. Turbo on kiivennyt tolpalle. Ja siinä pohjalaismies valmiina todelliseen taisteluun. Kaksintaistelu, Turbo vastaa Mika Åby. Mika joutuu ottamaan jo pari askelta taaksepäin, mutta Turbo ottaa askeleet eteenpäin. Ja se tietää Mikalle täyttä pottia. Yllätyspisteet. Ja riemu sen mukaista. Ja hidastuksesta selviää, mikä sitten on ratkaisu. Siinä Turbo saa kovan iskun perille. Sekään ei kuitenkaan riitä. Ja tässä lähtee Mikan isku. Ja se irrottaa Turbon tasapainostaan. Ja Turbo ottaa spurtin eteenpäin. Ja ratkaisu on siinä. Turbo, tuliko lähtö yllätyksenä? No ei, tuu annettiin vähän takaisin, mutta tuli itse mentyä myös mukaan. Aika rajusti poika lähti hyökkäämään. No joo, kyllä se antoi aika hyvin takaisin. Sulla meni tasapaino, mistä syystä? No, mä vedin niin kova isku, että kaveri lensi mukana ja mä menin perässä. No se näytti siltä, että lähdit vähän ahnehtiin. Näin on. No se ahnehdit kunnolla ja tällä kertaa ahneus kannatti, eli hyökkäys on paras puolustus. Kyllä näin se on ja näissä piireissä sääli on sairautta, se on todettu jo monta kertaa. Tärkeet 10 pinnaa, sulla on nyt hyvät mahdollisuudet lähteä cliffhangeri oikein kunnon johtoasemasta, on peli ratkaistu. Toivon mukaan, saa nähdä nyt jo, kova kaveri vastassa. Mitä sä meinaat sanoa Mikalle nyt, kun se tulee vastaan tossa? Naulaa samalla lailla sen seinään niin kuin minäkin. Mitä Turbo tohon sanoo? Sori, mä en kuullut kysymys. Lupas kertoa kaverille, että se heittää sut alas samalla tavalla kuin hänkin. Eikä, katsotaan kohta uudestaan. No me nähdään kohta uudestaan. Ja näin pannaan Turbo todelliseen puntariin. Pystyyköhän kokoamaan edellisen tappion jälkeen itsensä. Mika Vilander vastassa ja Mika aloittaa terävästi 3 iskua ja näkemiin. 10 pistettä myöskin hänelle ja Turbo on syystäkin vihainen itselleen. Suoritus. Antoiko toi sun vastakilpailija sulle tavallaan vähän lisävoimia, kun sekin tiputti Turbon tosta vaan? Kyllä, vastus oli ihan hyvä, mutta mä olin tällä kertaa nopeampi ja mä ajattelin, että kun ekat kisat on mennyt niin huonosti, niin pakko tsempata jollain tavalla. Kaksintaistelu on mun siitä, että mä pärjäsin jollain tavalla. Mä periksi helpolla annoin. No se on hyvä, sä olitkin niin kylmän rauhallinen. No, tällä kertaa. Ja kylmän rauhallisesti loppuun asti. Kyllä. Molemmat mieskilpailijat ottivat siis täydet pisteet kaksintaistelussa. Sanna johtaa 2 pisteellä Katja vastaan. Ja Katja on kiivennyt tolpalle ja tässä on laser. Ja laser painaa heti ensimmäisen iskunsa gladiaattoreiden maineen puolesta. Ja se on sellainen tappoisku, että Katjalla tähdet vilkkuvat päässä. Pari iskua, pientä hoitoa siihen vielä päälle, ja näin on tämä peli ohi. Se oli alkuverryttelyä laserille, ja nyt on Sanna vastassa. Sannalla siis 2 pisteen johto, ja hyvin tasapainoisesti tämä alle 160 senttinen kilpailija pysyy tässä tolpalla. Aikaa vielä kuitenkin rutkasti jäljellä, sitä on 20 sekuntia, ja laser ei saa iskujaan perille. Taitavasti, erittäin taitavasti Sanna
käyttää melansa tässä tilanteessa. Ja iskut satelevat, ne satelevat ainoastaan melaan. No nyt alkaa tulla kyllä sitten jo todellista linkousta. Siellä tulee perille muutamia tällejä, mutta kuitenkin Sanna pitää tasapainonsa ja ottaa 5 pistettä. Joka toinen isku jämähti melaan ja joka toinen tuli kyllä sitten perille saakka. Mutta taitavasti, erittäin taitavasti Sanna pelaa tämän tilanteen. Ja melalla pystyy Sanna yleensä vaimentamaan iskut, mutta ei kuitenkaan kaikkia. Sanna, mitkä oli sun viimeiset ajatukset ennen kuin melat alkoi heilua? Turpaa tulee, mutta ei tullu! Ei tullu! Sä otit hienon puolustustaistelun kunniaksi 5 pistettä. Sä pelasit käsipalloa, olit se pakki? En. Tässä oli kyllä selvästi viisaasti valittu taktiikka. Miksi sä päätit pelata ihan puolustuspeliä? No, me oltiin etukäteen käyty tätä läpi himassa ja neuvo oli, että älä hyökkää, pelkästään puolusta ja pysy siellä se koko aika, niin saat pisteet kotiin. No näinhän sä teit. Siinä tuli pari juntaa, tuli suoraan yläkerrasta kaaliin, mutta sä kestit ne kuitenkin. Joo, kesti ne, tuntui tosi pahalta. Tuntui, että nyt lähtee taju, mutta hyvin pysyin. Ei lähtenyt kuin 5 pistettä ja yleisö ehdottomat kannustukset. Hyvä! Viisi lajia takana miesten tilanne. Mika Åby 29, Mika Vilander 5 pistettä vähemmän. Katjalla 12, Sannalla 19 pistettä. Siinä naisten tilanne. Pienen hengähdystauon jälkeen jatkamme cliffhangerilla. Ja lopullinen ratkaisu tehdään tietysti stuntradalla. Pysykää Gladiaattorin kanavalla. Tämän illan gladiaattorikisassa ratkaisut lähestyvät. Tervetuloa mukaan cliffhangeriin. Mika Vilanderilla 5 pisteen taka-ajoasema. Mika Åby saa peräänsä turbon ja Mika Vilander torpedon. Torpedolla punainen paita, turbolla valkoinen. Ja näin lähtee sitten cliffhanger liikkeelle. Ja tällä hetkellä Mika Vilander, joka on kilpailussa kakkosena, johtaa vielä tätä cliffhangeria. Mutta sitten miehelle tulee vaikeuksia. Ja torpedo nopeasti jalkaan kiinni. Mika Vilanderin peli on pelattu. Sen sijaan Mika Åby nousee kohti korkeuksia. Onnistuuko turbo vielä nappaamaan jalasta kiinni? Vähän huonolta näyttää. Ja näin Mika Åby ottaa täyden potin. Tärkeät pisteet hänelle. Ja tässä jatketaan vielä murjomista. Mika Vilanderilla voimia kyllä riittää, mutta tilanne on lähes toivoton. Ja näin lopullinen ratkaisu tulee. Siinä Mika Åbyn tyylinäyte. Jaha, Mika, sitten on enää stuntrata edessä. Sulla on 7,5 sekunnin johto. Riittääkö se? Kyllä riittää, ihan varmasti. No, mitä mieltä sä oot? No, parhaani yritän. Yritit tässäkin parhaas, mutta sieltä tulee aika nopeasti ukko kiinni. No, sille ei voi mitään. Se on aina tilanteen mukaan tää homma menee. Eikö siitä ole paniikki päälle, kun takaa alkaa kuulua rapinaa? No, pientä, mutta se ehkä aina parempi, jos takaa kuulua rapinaa, niin se antaa vaan enemmän tota sykkyä pesää. Entä miten sulla alkoi pikkuhiljaa kuulua sieltä kolina takaa? Sä pääsit kuitenkin karkuun. Ei sieltä mitään rapinoita kerennyt kuulumaan. Se oli semmoinen vauhti päällä, että oksa pois. Ei rapisteltu, kun mentiin oikein kunnon höökää. Hieno 10 pinnaa. Turbo, sulla on kotiyleisö täällä. Täällä on vaasalaisia täynnä. Joo, näin on. Tullut katsoa mua ja kaikkia muutin gladiatteria tänne näin. Ei sekään auttanut. Ei auttanut. Tällä kertaa oli niin hyvä kipeämään. Oli hyvä kilpailija, mutta säkin joudut tekemään koko rahan edestä töitä. Joo, täysillä vedettiin ihan niin paljon kuin pääsi. Aika ylös joudut kiipeämään. Torpedo hoiteli homman nopeammin. Joo, aika nopea rata, että kyllä se meni aika hyvin. Se on lyötävä kaikki heti pelinä, eikö näin ole? Joo, se on heti päästävä kiipeämään kunnon rytmille, ei sit muuta tule mitään. Mutta aika sitkeästi kundi roikku siellä. Joo, olisi ollut vähän löysemmin kengät jalat, niin olisi lähtenyt, jäänyt kenkä käteen kyllä. No nyt lähti vaan pisteet. Sannalla naisten kisassa 7 pisteen johto ja Katja saa vastaansa Salaman ja Sanna Panterin.
Ja mustapukuisen Katjan perään lähtee siis Salama ja vaaleampi asuisen Sannan perään lähtee Panteri. Näin 10 sekuntia on kulunut ja kilpailu on täydessä käynnissä. Katjalla alkaa olla jo vaikeuksia. Salama on jalassa kiinni ja sama on kohtalo myöskin Sannalla. Panteri tekee ratkaisun nopeasti ja näin tämä peli on molempien kilpailijoiden kohdalta ohi. Kummallekaan ei lisäpisteitä. Gladiaattorit kävivät nopeasti, todella nopeasti ja vikkelästi ja taitavasti saaliinsa kimppuun. Ja sitten ovat enää ratkaisut edessä, stuntrata. Mika Åby 39, Mika Vilander 24. Viimeinen laji. Mikat, hei, mistäs löytyy loppurutistus tuntradalle? Kyllä, voimia on vielä sen verran jäljellä, että jaksetaan painaa loppuun asti täysiä. Hyvä, entäs sulla? Aina löytyy. Silloin kun tilanne vaatii, niin kyllä löytyy. Tämä Mika lähtee 7,5 sekuntia ennen. Illan viimeiset mikailut ovat siis edessä. Mika Vilanderilla jalka overraossa jatkopaikkaa ajatellen. Tässä mennään siis 8 parhaan joukkoon. Voittaja on siellä ja viikon kuluttua viimeinen alkuerä. Sen jälkeen aletaan ratkaista sitten jo kovempia sijoituksia. Ja tässä menee siis Mika Åby, tämän kilpailun tämänhetkinen ykkönen. Ja hän voi ottaa tässä tilanteessa jo varman päälle. Sillä takana tuleva Mika Vilander on vielä kaukana perässä, mutta hän tulee kuitenkin hallitusti, eikä ole tehnyt toistaiseksi virhettä tässä stuntradalla. Mutta matkaa on liian vähän ja välimatkaa taas on liian paljon. Ja niin Mika Åby voi lasketella loppusuoraan ja jatkopaikkaa kohti rauhallisin mielin. Tässä hänellä on varaa jo herkutella ja tuuletella yleisön edessä. Ja saman tien loppusuora aukeaa Mika Vilanderille, joka tulee kakkoseksi tässä kilpailussa. Hän ei voi tehdä enää mitään ja näin Ahteri edellä gladiaattoreissa 8 parhaan joukkoon Mika Åby. Ja siinä voittajan tyylinäyte. Jalat käyvät vielä kova kilpailun päätteeksi terävästi. Mika Vilander, hyvä kakkonen. 7,5 sekuntia oli liian kova taka-ajomatka. No, parempi voittaa aina. Ei voi mitään. Hyvin sä panit hanttiin. Kyllä, aina löytyy silloin, kun tilanne vaatii, niin hanttiin vaan. Mutta tällä kertaa parempi voittaa. Mikä oli sulle itselle päivä kovin pettymys? No, pari kolme lajia ainakin. Mitkä? Cliffhanger ja sit paini. Todella pettynyt paini. Aiotko katsoa kuitenkin ohjelman nauhalta? Kyllä, totta kai. Ja naureskella. Naureskella, joo, ja sitten tietysti lauleskella. Eli kerrankin voidaan hyvällä syyllä sanoa, että mies menee omiensa joukkoon, eli laulukuoroon. Onneksi olkoon kuitenkin hyvästä suorituksesta. Kiitän. Ja tässä on sitten onnellinen voittaja, Mika Åby. 7,5 sekuntia, sä otit varman päälle. Sitten sä jäät steppailemaan tonne pölkylle. Joo, piti ottaa. Mä varoin sitä, mä tiesin, että se on paha niin kuin etukäteen jo. Että mä kävin siellä kerran, mä tiesin, että on niin korkealla, että huimas oikein siinä vaiheessa. Ei ole varaa tipahtaa kuitenkin. Sua huimas Pietarsaaren Jaron harjoituksessakin muutama vuosi sitten. Sä sanoit alkuhaastattelussa, että Pietarsaaren Jaron harjoitukset olivat kovinta, mitä oot koskaan kokenut. Vieläkö oot samaa mieltä? Kyllä, vielä täytyy olla sitä mieltä. Katsotaan, mitä jatkossa sitten. Jatkossa voi olla toisella tavalla. Onneksi olkoon jatkopaikasta. Ja naisten tilanne huomattavasti jännittävämpi. Sanna 19, Katja 12. Ja stuntradalle lähdetään millaisin mielin. Sanna, sähän sanoit mulle äsken tossa, että ai ihanaa tää viimeinen laji. Mitäs se tarkoitti? Alkaa olla aika poikki tässä vaiheessa, kun kaikkensa on joutunut yrittämään. On ollut niin kova vastus. Kunnon rutistus vaan loppuun asti. Joo, pakko tsemppata viimeisille metreille. Tässä vaiheessa alkaa jo väsyttää, mutta eikö jostain löydy vielä voimat tähän viimeiseen voitokseen? Toivottavasti. Hyvä.
Hyvin mielenkiintoista tilanteesta lähdetään ratkaisemaan seuraavaa jatkopaikkaa. Sannalla 3,5 sekunnin etumatka. Eli kaikki on vielä auki tässä parissa. 3,5 sekuntia, se ei ole paljon. Näin on pilli soinut ja siinä välimatka. Se on metrin verran tällä hetkellä. Ja Katja löi heti alussa kaiken peliin. Ja nyt Katjalla on mahdollisuus mennä tässä pölkyllä jopa ohi, mutta hän joutuu jarruttelemaan. Ja sitten tulee useasti naisten kisassa ratkaiseva osuus, eli käsipyörä. Ja tässä menee Sanna. Hän menee mainiosti ja hän käyttää jalkojakin tässä pyöräilyosuudella hienosti. Ja näin on Sanna Kippilä tullut tämän tilanteen loppuun saakka. Ja hänellä on nyt johtoasema ja voiton avaimet käsissään. Katja tulee kuitenkin takaa ja välimatka ei ole vieläkään kovin paljon. Se on ehkä pysynyt samanmoisena. Ja Katja lyö isompaa vaihdetta silmään ja tekee pelistä todella tasaisen. Nyt tullaan melkeinpä yhtä aikaa telineelle ja Katja tekee ratkaisu. Hän menee ohi. Nyt on Sanna ensimmäistä kertaa tässä stuntradalla kakkosena, mutta hän ottaa jälleen johtopaikkaansa. Nyt tulee jännittävä loppu. Todella tiukassa tilanteessa tullaan loppu suoralle. Katja löytää vielä kerran uuden vaihteen. Onnistuuko hän vielä nousemaan ykköspaikalla? Ja nyt tullaan aivan tasoissa loppu suoraan kohti. Sannalla ehkä 1,5 metrin etumatkaa ja etumatka taitaa säilyä loppuun saakka, että tulee hieman lisääkin jännittävän stuntradan päätteeksi. Sanna Kippilä menee jatkoon. Mutta onks voimat ihan loppu? No ei ihan, mutta melkein kyllä. Hienosti pärjäsit. Sanna, onneksi olkoon voitosta. Kiitos, kiitos. Tiukkaa teki. No se näytti siltä, että teki tosi tiukkaa. Viimeisellä, oikeastaan viimeisen 5 metrin aikana tuli lopullinen ratkaisu. Totta, piti niinku painaa viimeisille metreille. Näytti siltä, että toi käsipyörä vei kaikki sun käsivoimassa. Sähän tulit siitä ylivoimassa johdossa ja sen jälkeen tää kiipeily, toinen verkko, se oli sulle lähes ylivoimainen. Pakko myöntää, että tuo käsipyörä on tosi kova. Sun nousu lähti kuitenkin tänä iltana tässä kisassa, nimenomaan kaksintaistelussa, jossa sä vedit todella komean 5 pisteen puolustusvoiton. Pakko myöntää, siinä lähti semmonen tsemppi päälle, kun mä päätin, että minähän en sieltä putoa. Ja kun en pudonnut, niin päätin, että tää on mun! Oikealla asenteella, no sä oot pienikokoinen kilpailija. Minkälaista vastustajaa sä toivot seuraavalle kierrokselle? Mahdollisimman suurta ja kömpelöä. Se on varmaan ihan viisas toive. Ja ensi viikolla ratkeaa sitten viimeinen 8 parhaan joukkoon menijä. Ja 4 kilpailijaa, he ovat seuraavat. Jukka Relander, Savonlinna, Seppo Saviharju, Kauhajoki. Ja naisten kilpailussa mukana Joensuun tyttö Riikka Hartikainen ja Leppävedeltä Pirkko Riikonen. Nähdään ensi keskiviikkona kello 20.